En kyllä ehkä haluaisi ajatella enää elämää ilman Askemia. Kyllä se on helpottanut niin paljon, että en haluaisi palata siihen, että monesta eri lähteestä yhdistellään tietoa. Mä oon Satu Ahola ja mä toimin Hanselissa markkinointipäällikkönä. Ennen kuin meillä oli Askem käytössä, niin meillä oli dataa ja palautetta tosi monesta eri lähteestä. Ja näitä sitten yhdisteltiin ja jouduttiin vähän arvailemaan, että mitä mieltä se asiakas oikeasti on. Mä oon Pia Laajala, Hansel.fi verkkopalvelun johtava tuoteomistaja. Me valittiin Askem ihan sen takia, että se oli tosi mutkaton ja vaivaton ottaa käyttöön ja selkeästi hinnoiteltu ja helposti myös laajennettavissa erilaisiin tarpeisiin. Yhteistyö on sujunut tosi saumattomasti ja mutkattomasti. Meillä on ollut säännöllisiä palavereita ja jos on ollut jotain ongelmaa, niin ollaan saatu heti apua. Tärkeänä juttuna ollaan huomattu, että kun me itse keskitytään helposti isoihin kokonaisuuksiin ja uusiin toiminnallisuuksiin, niin käyttäjäpalautteiden kautta ollaan saatettu huomata, että pienilläkin asioilla on iso merkitys, vaikka että joku yksittäinen linkki laitetaan näkyvämmälle paikalle. Mun mielestä Askem sopii kyllä ihan kaikille. Se on hirveän helppo ottaa käyttöön. Tosi helposti ja kevyesti sieltä saa hyvää palautetta irti, että suosittelen kyllä kokeilemaan.